tulorekisteriin lähetettävät ilmoitukset löydät ilmoitukset-osiosta. Jos olet valinnut työnantajan perustiedoissa automaattisen ilmoitusten muodostamisen, niin palkka.fi muodostaa ja lähettää automaattisesti palkkatieto ja työnantajan erillisilmoituksen tulorekisteriin palvelussa laskettujen palkkojen perusteella. Palkkatietoilmoitukset lähetetään palkanmaksupäivää seuraavana päivänä. Työnantajan erillisilmoitus muodostuu aina kuun vaihteessa. Huomioi, että samalle kohdekuukaudelle voi muodostua useampi palkkatietoilmoitus riippuen työntekijöiden palkanmaksupäivästä, palkkakaudesta, vakuuttamisvelvollisuudesta tai palkanlaskennan ajankohdasta. Työnantajan erillisilmoitus sen sijaan lähetetään vain yksi per kuukausi. Tässä näet ohjelman lähettämät ilmoitukset. Ilmoituksen tarkemman sisällön saat auki klikkaamalla ilmoituksen linkkiä. Tilakohdasta näet, että ilmoitukset on lähetetty onnistuneesti tulorekisteriin. Jos automaattinen ilmoitusliikenne ei ole valittuna palkka.fi:ssä, niin pääset muodostamaan ilmoitukset itse valitsemalla uusi ilmoitus. Muista lähettää palkkatietoilmoitukset tulorekisteriin viimeistään 5. kalenteripäivänä palkanmaksupäivän jälkeen. Ja tämän lisäksi tulee jättää myös työnantajan erillisilmoitus viimeistään seuraavan kuukauden 5. päivänä. Huomioi, että jos olet Verohallinnon rekisterissä säännöllinen työnantaja, sinun tulee jättää työnantajan erillisilmoitus myös sellaisilta kuukausilta, jolloin palkanmaksua ei ole ollut. Automaattisen ilmoitusliikenteen ollessa päällä palkka.fi lähettää myös ei-palkanmaksua ilmoituksen automaattisesti tulorekisteriin. Ilmoituksia ei enää lähetetä erikseen Verohallintoon, työeläkeyhtiöön tai työllisyysrahastoon, vaan nämä ilmoitukset on korvattu tulorekisteriin lähetettävällä palkkatieto- ja työnantajan erillisilmoituksella. Kun ilmoitukset on lähetetty onnistuneesti tulorekisteriin, niin pääset tarkastelemaan muodostuneita maksutietoja maksut-osiosta.